Joo, kävin tuossa matkahuollossa. Hain sieltä tuommoisen paketin ja kengät tuli tilattua. Kengät uudet ja katsotaanpas mitä sieltä löytyy. Sieltähän löytyy semmoset sen näköiset kengät. Elikkä nämähän on nuo Adidaksen Superstar 2. Mulla oli tämmöset valakoset ollut ennen. Nyt otin mustat. Ne valakoset kesti kyllä monta vuotta. Nämä on kestävät kengät ja hyvät. Nyt on kengät jalassa ja nyt tästä passoo taas jatkomat. Minä yleensä aina netistä kyllä tilon kaikki kengät ja takit ja paijat ja tuommoiset, että housut tullut sitten ostettua liikkeestä. Ihan sen takia, kun tämmöisessä pikkukylässä, jos ostat tuolta, niin liikkeestä kaikki vuotta, niin vittu, noin kaikilla on samat sitten. Kaikki kulukkoon samassa vuotteessa. Ne ei tiistä yleensä tilillä ulkomailta tai jostain. Ulkomaisista ja suomalaista nettikaapusta. On sillä rannalla jo porukka. Kello on siinä 12, eikö puoli yksi on kello. Kyllä sillä rannalla on lössi. Nätti on ilma tuossa. Tuolta niin on löydetty aatoja. Aatoja ja ihmisiä kuolleena, että vuosien niin. Löytyykö se yksi aato tästä niin 10 vuotta? 10 vuotta siitä kun on hävinnyt, niin tuolta se järvenpohjasta löytyy. Ukko sisällä. En tiedä, onko ne tästä ajanut itsemurhaa tarkoituksella. En tiedä, onko ne vahingossa tästä ajanut alas vai ihan tarkoituksella. Todennäköisesti tarkoituksella. Tää luulis tuo nyt ilikkeen tapaa tehdä itsemurhaa, niin sä aiot pittu aatolla tästä järvenpohjasta. Hukkua saatana aatolla. Käypäs taistelukoiran kanssa iltakävelyllä. No tule elää, nyt sinne jää haistelemaan. Taistelukoiran kanssa iltakävely. Yksi lippu vielä Rokkisille. Ja huomenna kaupungin rannasta kello 12, niin ensimmäinen joka tullaan minun luoni, niin swap tommosen lipu. Elikkä ensimmäinen joka löytää minut sieltä ja tullaan minun luoni, saapii Rokkisille lipuun. Mutta sitten jos sattuisi niin, että useampi hyökkäisi yhtä aikaa, niin sitten tehdään semmonen joku arvonta siinä. Joku vesileikki leikittää sillä veissä ja piirellään taloja ja vesileikkiä, et semmosia. Joo, tänne on kyllä perkele on ollut lämmin ili. Eikä 40 aringossa ylikki suottanut parhaillaan olla, että sisälläkin oli 36, studiossa oli 36 astetta. Uhuh. Tätä ei sinä oikeastaan sillä kuuma sisälläkään ole, että eikä mulla ole edes mitään tuuletinta. Erittäin hyvä lenkki-ilma on ollut tänne huomenna. Ja sehän jatkuu tässä, että ei mitään tätä lenkkiä vaan kuule tämmöisellä ilmalla, niin Se tuntuu mukavalta. Minkälaisesta pillusta siellä niinku siellä ruudun toisella puolella porukka tykkää, että niinku minkä näköisestä? Tykkäättekö semmoista, että on niinku häpyhuulet on vähän sillä niinku auki, että sen on, minä tykkään semmoista, että se on semmoinen kuin se minusta ihan mukava semmoinen, että se on pikkusen ne häpyhuulet auki. Pikkusen ne häpyhuulet sillä erillä, että ei ihan kiinni, mutta ihan pikkusen aaki ja sieltä näkyy ihana pinkki ja että, mutta en minä semmoista pillusta en tykkää, että häpyhuulet on aavennut erille kuin ladon ovet, että sehän on vähän, että kuka tykkää mistäkin. No kuka perkelettilä ajaa mopolla, kun minä oon koiran kanssa? Nyt! Laiton! Nyt tulit ratsiin. Onko se kamera? On. Nyt tulit ratsiin. Ei.
Poika yllätti, kun pottukoiran ratsia oli tiellä saatana. Nyt olemme tällä vaarallisella metsäpolulla. Tähän polulle on jäänyt moni mies. Täällä hyökkää aina vaarallinen otus, nimeltään Caparis cupra. Tämä sarveikas hirviö voi tappaa yhdellä iskulla. Bruno! Nyt lähdetään helvettiin, ennen kuin se Kypros tullu. Äkkiä nyt pois Kypros tullua kohta. Vittu. No oho! Ohoho! Siellähän on hirmu mörkö. No, ehkä tässä tälle päivälle tämän kummosempia. Tää tähän, tää tähän, tää tähän, tää tähän.